Keräämisen jälkeen täytyy tunnistaa vielä ja varmistaa, että on kerännyt juuri oikeita kasveja, niitä mitkä käyvät syötäväksi. Ja ensimmäinen homma on tietenkin lajitella ne. Metsässähän ne tulee lajiteltua tänne paperikoloihin, lokerikkoon, mutta täältä ne on sitten helppo nostaa tässä varmistusvaiheessa. Eli jokainen lehti pitää käydä vielä läpi ja katsoa, että varmasti on tullut kerättyä voikukkaa esimerkiksi niin kuin tässä. Voikukka on parhaimmillaan, kun se on tämmöinen pyöreäkärkinen, niin silloin se ei ole niin kitkerän makuinen siinä ruuassa. Sitten mulla on täällä vuohenputkea, jota kasvaa joka paikassa, mutta muista aina keräyspaikka pitää olla mahdollisimman puhtaalla maaperällä ja sitten kaukana teistä ja teollisuudesta. Ja vuohenputkia laitetaan tuohon, ja vuohenputkihan käy lähes kaiken kanssa pinaatin tapaan. Ja mitä varhemmin aamulla maltat niitä yrttejä kerätä, tai näitä vihanneksia kerätä sieltä luonnosta, niin sitä voimallisempina saat ne vitamiinit talteen. Ja nokkosesta ihan nämä kärkiosat. Ja nokkonenhan on varmaan parhaita ravitsemusominaisuuksilta olevia kasveja, mitä suomalaiset voi käyttää niin hiustenhoitoon kuin ihan tuommoiseen ruokailuun. Ja oliko täällä vielä joku? Poimulehti, joka on helppo tunnistettava. Näitä on toki useampia lajeja Suomessa, mutta tämä tämmöinen poimuinen hahmo helpottaa sitä tunnistamista. Sitä voi aivan hyvin pihasta kerätä ihan niin salattiin kuin vaikka tuollaiseen villiyrttipestoon. Huuhdellut villivihannekset höyrytellään poreilevan veden päällä muutaman minuutin ajan kannen alla. 10 minuuttia uunissa esipaistettu piirakkopohja on huomattavasti parempi tässä kosteiden täytteiden kanssa. Eli ensimmäisenä levitetään tänne esikuulotettu sipuli. Osittain se täyte uppoaa sitten tuonne pohjalle. Ja sitten nämä päävillivihannekset. Ja näitä on nyt esipehmennelty tuolla vesihöyryssä, jotta ne kestää paremmin sitten tuolla uunissa. Ja nehän jää nyt tänne niin kuin täytteeseen tänne sisälle. Ja mä painelen niitä tänne vielä, että nuo kärjet ei joudu sitten kuuman uunin kanssa tekemisiin. Tässä voi käyttää jogurttia tai sitten ruokakermaa, mutta pääasia on, että se on tämmöistä kananmunan kanssa yhdessä hyytyvää. Ja siihen lisätään sitten pikkusen suolaa. Tuolla noissa vuohenjuustokuutioissa on myös suolaa, mutta tämä suola tarvitaan tuonne muidenkin maustamiseen. Eli sitten mä valutan sen tähän munajogurttiseoksen tähän päälle. Ja se saa levitä vapaasti tänne, ei tarvitse yrittää saada sitä mahtumaan tuonne kaikkea tänne taikinan sisään, että se saa mennä vähän tuolta ylikin. Sitten laitetaan juusto. Ja tässä se nyt on ollut tämmöisessä yrttiöljyssä nämä vuohenjuustokuutiot. Tähän voi käyttää toki ihan minkälaista juustoa, vaikka homejuustoakin. Ja upotellaan niitäkin tonne. Ja lopuksi sitten muutama tomaatti vielä mehevöittämään tätä. Tässä on kaikki osa-alueet hapankirpeä, suolainen ja makea. Makeus tulee tomaatista. Sitten piirakka 225 asteeseen puoleksi tunniksi.